Joku saattakin huomata, että kone on eri paikassa kuin viimeksi. Ja voin kertoa, että ihan omin avuin liikkuu. Se on nyt aika mukava hetki. Huomenna on juhannusaatto ja ekan kerran ikinä tää liikkuu omin voimin. Ilman sen ihmeempiä draamoja. Tuossa alkuun näytän vähän mitä tein tuossa ennen kuin lähdin suoraan vaan ajamaan tällä. Sitten viime videon. Mutta aika hyvä fiilis on. Mutta katsotaan miten alkuvalmistelut meni. Tässä nyt varmaan ensimmäisenä, en vielä tänään, kello jo sen verran paljon, että ei mene hyvät yöunet tuossa, jos se ei onnistukaan. Niin tehdään sillä tavalla seuraavan kerran, että polkaista tuo kytkin pohjaa ja startata, että saapi koneen käyntiin. Ja sitten kytkintä varovasti nostaa ja kuunnella kuuluuko pumpusta mitään epämääräistä ääntä, että saisi nuo pumput, niin kuin ajopumppuhan työntää vaan, kun ei polkintapuolen, niin takaisin tankki, että saapi sen linjan täyttä. Ja työn puolen pumppu tietysti Orbitrolille ja tankki ja lohkolle ja tankki, että nekin linjat saisi täytteen tuosta. Seurata tietysti, että tuolta ei rupea vuotamaan öljy. Mutta sen kun saapi, että kone pyörii, pumput ei pidä mitään epämääräistä ääntä. Katso sitten, että pyöriikö renkaat, että onko tuo minun pumpun keskitin nyt oikein kohdassa. Ja jos ei pyöri, niin sitten ruveta varovasti liikuttelemaan eteen ja taaksepäin. Varovasti ruveta pyörittelemään renkaita nyt kun ne on ilmassa, niin eteen ja taakse, että saisi ilmat järjestelmästä pois. Laskee kone sitten alas ja testata sen jälkeen ohjausta, että saisi sieltäkin ilmat pois. Ja koko ajan seurata tietysti vuotoja ja ylimääräisiä ääniä ja sun muita, että edetä sille vaiheittain rauhassa ennen kuin lähtee tuonne pihalle pörryttämään, jos sinne asti päästään. Saakeli kun säikkätti, kun yön jälkeen tulin seuraavana päivänä, niin tämmönen vana tässä, mutta on se tuolta öljykin pannut valluun jostakin. Mutta tämä on jäähdytysnestettä alavesiletkusta. Vuoti tuosta kiristin lemmari, niin se nyt taas loppuu. Joo, testattaa silleen, että sen kytkimen pohja ja sen koneen käynti ja varovasti kytkintä. Liikuta, että kuuluuko tätä mitään epämääräistä. Tuohon kun laittaa se joku asia alle, se kussuu sitä oikeasti. Öljy pihaan. Joo, kytkin toimii. Onneksi laitoin tuon alle, että moottorikarasta tuli läpi. Öljy. Etitty vuotoja ja tuossa äkkiseltään uusia näkynyt. Siinä on pari. Esimerkiksi tuo vuotta oli niin kuin pari tippaa ja sitä on hankala sanoa, että onko nuo kaikki vuodot tavallaan tullut yöaikana vai onko ne eilen kun täytin niin lorahtanut ja sitten valunut. Tuohon tein nyt letkun, se kiertää tuo moottorikara nyt vaan tolleen ympäri, ettei vuuva siitä. Ja kytkin toimi. Katoin tuosta toiselta kameralta tuon videon, niin ja kuuli sen äänestäkin, että se ei silloin pyöri, kun tuo päällä kytkin. Ja se vähän nyt voisi laittaa käyntiin ja antaa pumppujen pyöri, katsoa nyt vuottaako se vielä tuolta mistä ja että mitä tässä niinku tapahtuu.
öljynpinta ainakin laskenut jonkun verran, kun se päässyt kiinni. Ja vähän täyttäisi sitä tuossa. Nyt ei tuoltakaan tullut sen verran, kun vähän varovasti niin rupesi tulemaan, mutta muuten ei. Voi ottaa tuon tynnyrin pois lattiapaikalle ja ruveta varovasti pyörittämään moottoreita sitten, että pyörikö renkat. Kyllä se joku rengas pyörii. Onkin ilmaa niin paljon sillä, mutta tuon puolen eturengas tykkää pyöriä kyllä ja äsken lähti toisen puolen takarengaskin pyörimään. Ja samaa suuntaan vielä, mikä on hyvä. Sitä en muuten kahtanut, että pyöriikö ne niin oikeisuunta siihen, mihin polinta kääntyy. Joo, vielä vuotin vähän tuo lemmari, tuosta oli vähän löysellä, niin vuotin jäähytysnestettä siitä. Tuosta kanssa vähän itkee, öljy pitää tiukata vähän tuota. Jäänteisulinteri otin tuosta irti jo, niin kyllä se vaan ratista rupesi sekin liikkumaan. Saa ilmat pois, niin otetaan tämäkin puoli tuosta auki. Ja kun nyt pukella tää kone, niin ei kehtaa tuossa hirveästi muuten pyöritellä. Ilmat jo pois, niin pääsee kohta ajamaan. Tätä laittaa nyt nuo vielä kiinni molemmin puolin. Vähän ehkä vielä ajella tätä Essun taas. Essun taas on näitä renkaita. Kyllä ne kaikki moottorit on nyt jo pyörinyt ja oikein suuntaan. No niin, käytetään kyllä hetki painallaan noita napamoottoreita. Joo. Tässä on seuraava vaihe melkein laskee maahan ja ovet auki ja kun piha. Nyt meillä ei ole tyhjäkään, ei ole kaasuvippuun laitettu tuohon, mutta ehkä se on parempi tälle aluksi. Sehän liikkuu. Sehän vittu liikkuu. Pienet juhannuskaudet. Just alkoi vettä satamaan, kun ajattelin, että lähden koeajolla.
Joo, kääntö toimii oikeinpäin ja ajo toimii oikeinpäin. Just rupesi satamaan, kun me rupesin tällä ajamaan. Mutta toimii. Niinku pääpiirteittäin toimii. Noista ei tiedä noista varoista ja muista vielä, mutta pääpiirteittäin toimii. Helvetin hyvä. On hyvä fiilis. On. Ei voi muuta sanoa. Ajettanut tässä hallissa sitten kyllä. Mutta ei ottaa tuohon nostorin paikkuiksi. Perhanan sade. Niin kuin aivan sillä hetkellä, kun ovet avasin, niin rupesi vettä. Joo vain. Kunnon juhannuskeli. Kyllä se aika pienestä tilasta kääntyy. Tuosta suoraan pakilla ilman veivaamista, niin sinne se meni. Vaikka tulla jälkiä jo lattiin. Tuossa kahtelen vähän joko se termari on auennut. Ja se nyt ainakin lämpimämpi on jo tuo alaputki. Ei ole vielä pumput kovin isolle työlle joutunut, niin ei ole lämmin. Joo. Siinä kuten näette, niin ihan se liikkuu omiin voimiin. Ei vielä mitään katastrofaalista vuottoa on löytynyt. Muutama tippa näkyy, pitää antaa nyt tuossa olla taas vähän aikaa ja katsoa sitten, mistä se mahdollisesti vuottaa. Jostain liitoksestaan se luultavasti. Pikkusen mennään etuset kuoppit tuossa tyhjiä. Se tietysti tällä hetkellä on niin paljon takapainoinen tää laite, mutta periaatteessa siinä pitäisi se neliveto olla, että ne pitäisi takaisinkin työntää. En tiedä sitten, onko sillä vielä ilmaa tuolla järjestelmässä vai eikö se toimi tuo 50-50 venttili.
venttiili tuolla kunnolla tuolla alhaalla. Jos kokeilla laittaa tuo nopea alue päälle. Tuo tempasta tuosta ylös. Kahto toimisiko se eri tavalla sillä. Se ei niinku etuperin nyt oikein pysy mihinkään. Onko takarenkat ei pyörisi ollenkaan mukana. En tiedä onko se tuo 50-50 venttiili nyt ihan terässänsä. Joo, tässä nyt on aika lailla kohta viikko siitä kun ensin testiajoin tein tossa. Ja tässä nyt on melkein joka päivä näkynyt pikkusen ajelemassa ja ehtinyt vuotoja ja kiristellyt putkia ja testaillut vähän ja ihan vaan ajellut ajamisen ilosta. Tällä hetkellä on suurin vuoto taittaa tuossa syöttöpumpun perästä tiputtaa löpöjä tuonne. Vaihoin näette mihin tulee suutinputket kiinni, niin noitten alla on kuparitiivistöt, ne vaihoin jo tuossa eilen, mutta se ei loppunut. Niin nyt otin tuon päätytulupan pois, siinä oli O-rengas, niin vaihtaa se nyt tuossa ja kahto. Auttaisiko se? Seuraavana sinne sitten on varmaan tuolla koko tuon nesteppään takana tuo isompi O-rengas, jos ei tuolla asetu, mutta molemmat ohjaussylinterit vähän itkee. Ja niihin hommata tiivistesarjat vaihtaa sitten kun on lihona tää kone. Ja muuten tuolla nyt ei hirvetä ole. Tuosta vuottaa pikkusen, mutta sitä ei saa kiristettyä tässä paikalla enää. Ja tuolta on ajopumpun jostakin takkaa on kanssa aina märkäminen. Että on kiristellyt imuputkea jonkun verran, että jos se nyt auttaisi se. Akku piti ladata tuossa, kun eilen ilmasin noita suuttimia, niin rupesi jo loppumaan. Lämpömittari toimii nyt. Se on aika lähelle oikein näyttää. Sieltä löytyi listalta kävin läpi kaikki 14 versio, niin yksi oli aika lähelle Volkkarin noita arvoja. Tuossa mietin, että tuonne alas, mistä on tuo ajopuolen varo, niin siinä on tuo mittauspiste, niin siihen hommas kanssa lämpötila-anturi, niin saisi sen tuohon öljypuolelle, niin saisi seurattua vähän, että lämpeneekö miten nuo ajopuolen öljyt. Tässä ei vielä mitään lauhuttimia ole, että vähän niin kuin saisi seurattua, että mitä sillä tapahtuu. Ajella tuossa ja seuralla vähän.
Kyllä se kovempaa kuluki, kun tuo ruohonleikkuri otettiin kisataskin. Vahvasti pyheet. Toistaiseksi testiajat on ollut ihan onnistuneita. Siinä pikkuinen häikkä tuossa 50-50 venttiilissä se ei ihan täysin toimi. Tuossa kun jää eturenkka tuohon mäkkeen ja yrittää lähteä liikkeelle, niin eturenkka on tyhjä. Niin paljon kevyempi tuo keula. En tiedä, onko siellä joku lika tai onko se vaan reitattu niin paljon isommille öljymäärille, että se tuommoisella pienellä väjätyksellä niin ei niin kuin jaksa pitää sitä tasallaan sitä suhetta. Pitää siihen perehtyä, kurkkaa tuossa ja katsoa näkyykö sillä roskea tai muuta vai mikä siinä voisi olla sitten. Tämä on tosissaan nyt niin kevyttä keula, kun siinä ei ole mitään ja kaikki moottorit ja tankit on tuolla taka-akselin takana, niin se on tosi kevyt. Jos laittaa pari kuvaa tähän, kun se ihan linkkuu ajaa tämän koneen, niin voi ottaa kopista kiinni ja sille hallitusti kääntää eturenkkaa ilman, se on niin kevyt ja ihan kun linkku vääntää, niin se tuo eturenkas menee niin kuin keskilinjan jo ohi. Kun se kääntyy sen 45 astetta niin ihan linkussa, niin se menee jo vähän kiikkeräksi. Tällä hetkellä, kun ei ole keulassa mitään painoa. Mutta me varmaan tässä nyt jatkan ajelua ja yritän ehtiä vikoja nyt tässä kaikkea mahdollista purkkaa sitten. Ja, varmaan nyt menee jonkun aikaa ennen kuin tästä projektista tämän seuraavan pätkän, että pitää vähän katsoa mitä sitä rupeaa sitten tekemään, että saapi sitten materiaalia sinne nettiin asti. Mutta kiitos kun olet katsonut ja jutellaan taas seuraavassa videossa.